No nythän niitä sitten alkoi löytyä heti, kun on kiire. Jos olisin pessimisti, mutta minähän en ole pessimisti, niin voisin sanoa, että voi harmi, tulin liian myöhään. On ehtinyt jo tippua liikaa lehtiä. Toi olisi ollut helvetin hieno. 3-4 päivää sitten, viikko sitten. Viime perjantai lauantaina toi olisi ollut ihan törkeä hieno. Eli niin, jos nää tietäis nää jutut tai nää, että missä on, kun tää on niin tämmönen, tässä pystyy jopa itse asiassa puhua aika hyvin. Tossa on kirkko takana ainoastaan ja sit, eli jos ei sieltä joku Jeesus tule pilaamaan videoa, niin tässä ei oikeastaan toi tie menee niin kaukana, että se ei silleen enää tässä vaiheessa haittaa mua. Vaikka siellä menisikin joku ihminen, niin se ei pystyisi pilaamaan tätä videoa. Niin, eli jos mä olisin tiennyt, että täällä on tämmönen, eli ihan yhden puun takia olisi priorisoinut, tai niin kuin olisi tullut tänne, eikä kun silloin mä olin Nummelassa. Sielläkin oli se yksi helvetin hieno, mutta joo, se oli se kamera piti olla, se oli tiellä. Siis ihan asfalttitiellä. Aina siitä tuli joku auto. Nyt se alkaa harmittaa vielä enemmän, kuin ei tajunnut, että kuinka vähän tommosia hienoja vaahteroita on. No, saatiin siitä klippi, se kai se on tärkeintä. Mutta se huomio menee siihen ragettamiseen. Mut joo, nyt ei oo aikaa jaaritella. Toikin on yksi, että jos noi olisi haravoitu, niin se ei olisi niin hieno, kun toi on hieno, kun ne on tolleen. Se pitäisi olla vähän enemmän, se on huono tietysti näin matalalta kuvata tippuneita lehtiä. Sitten niitä pitäisi olla vähemmän. Silleen, että sieltä tulee sitä vihreätä, näkyy kans. Joo.